Hei! Tällä kertaa A1-automaailman esittelyvuorossa on jotain uskomatonta. Uuden korimallin Land Cruiseri, Executive-malli 2025, 34 000 kilometriä ja on varusteita. Lähdetään tutustumaan autoon. Auto on mielestäni erittäin makealla väriyhdistelmällä. Metalliväri on tietenkin kyseessä. Vanteet, metalli tumman harmaat, tummennukset, erittäin tyylikäs. Ja niin kuin näkyy, väri tulee makeasti esille, kun siihen osuu valoa. Myös täältä katsottuna auto näyttää kyllä erittäin tyylikkäille. Täytyy kyllä sanoa, että on ryhdikäs tuote. Autossa on luonnollisesti vetokoukku, talvirenkaat alumiinivanteilla, kaksilla renkailla, kaksilla vanteilla. Käytännössä virheetön auto, niin kuin tällaisen auton tietysti kuuluu ollakin. Ajo-ominaisuudet tällaisessa autossa on erinomaiset. Tämmöisen kun hankkii, tarviiko enää koskaan ostaa autoa. On niin kestävän auton maineessa ja hieno tuote ajaa. Ja kohta kun tutustumme sisälle, on makea myös sisätiloista. Autossa on erinomainen varustetaso, niin kuin totesin, myös LED-valot. On kirkkaat, on tehokkaat ja on turvalliset. Myös takavalot on LED-tyyppiset. Tutustutaan autoon sisäpuolelta. Autossahan on erittäin tyylikäs sisustus. On muistipenkit, sähkösäädöillä, tyylikäs nahkasisustus. Uuden korimallin Land Cruiserin Executive-mallissa on tämä uusi kojelauta, joka poikkeaa huomattavasti edeltäjästään ja on kyllä erinomaisen tyylikäs. Takana jatkuu samanlaiset näkymät, tyylikästä nahkaa, erittäin hyvin tilaa. 4-alue ilmastointi, kestää tarkastelun kyllä. Sama linja jatkuu tyylikkyydessä myös täältä katsottuna. Erittäin monipuolinen nelivetojärjestelmä, on driving modea, USB-pistokkeita, 360 kamera, adaptiivinen vakionopeuden säälin, digitaalinen mittaristo, HUD-näyttö löytyy autosta, JBL-soitin. Iso näyttö, jossa on monipuolisia toimintoja, iso navigointi, penkin lämmitin, mutta myös ilmastoidut penkit. Voiko auto enää hienommaksi muuttua? Tervetuloa tutustumaan, ihastumaan ja ostamaan. 147 900.